Etelä-Libanonista. Reina vetäytynyt Etelä-Libanonista. Israelin viranomaiset ovat vahvistaneet tiedon kaikkien sotilaiden lähdöstä. Vetäytyessään armeija räjäytti osan tukikohdistaan, mutta yö sujui ilman merkittäviä yhteenottoja. Israel vetäytyy yön turvin ja on saanut tehdä sen ilman islamilaisen vastarintaliikkeen kostoiskuja ja selvinnyt ilman miestappioita 22 vuotta kestäneen miehityksensä viimeiset metrit. Israelin omien sotilaiden poistuminen miehitysalueelta on jättänyt sen pitkäaikaisen liittolaisen Etelä-Libanonin armeijan eli Esselan paniikin ja kaaoksen valtaan, mikä toisaalta on säästänyt Tulenaran alueen suuremmalta väkivallalta. Essela ei ole juuri yrittänytkään pitää hallussaan Israelin sille jättämiä tukikohtia, vaan sen sotilaat ovat joko antautuneet Hizbollahille tai paenneet Israeliin. Israelin viranomaisten mukaan noin 2500 ihmistä on tullut rajan yli ja tulossa on vielä lisää, suurin osa Esselan palkkalistoilla olleita perheineen. Täällä Libanonissa antautuneita on sadoittain ja heitä odottaa oikeudenkäynti, jossa heitä syytetään yhteistyöstä vihollisen kanssa. Israelin kaivatun ja juhlitun vetäytymisen piti alun perin tapahtua vasta runsaan kuukauden päästä, ja tapahtumien vauhti on lyönyt ällikällä kaikki, myös YK:n, jonka pääsihteeri on halunnut lähes tuplata täällä olevien rauhanturvaajien määrän noin 8000. YK:n alkuperäinen tehtävä on ollut valvoa miehittäjien poistumista ja auttaa Libanonin oman armeijan asettautumista entiselle miehitysvyöhykkeelle. Mutta jos rauhanturvaajien lisäjoukot tänne joskus saadaan, ei ole enää ehkä mitään valvomista ja tilanne saattaa olla paljon monimutkaisempi, kun raja-alueen tyhjön täyttääkin Hizbollah. Meidän kohteisiin, jos Etelä-Libanonista tulitetaan Pohjois-Israelia. Israelin varoitus Syyrialle tuli samaan aikaan, kun sen viimeiset joukot vetäytyvät Etelä-Libanonista. Israel katsoo, että Syyria on nyt vastuussa Hizbollah-sissien mahdollisista rakettiiskuista. Syyria puolestaan sanoo, ettei Israelin vetäytyminen niin sanotulta turvavyöhykkeeltä riitä. Hizbollah valvoo nyt rajaa. Valvontaansa Israelin entisen miehitysalueen Etelä-Libanonissa. Viimeisetkin israelilaissotilaat poistuvat Libanonista yllättäen jo tänä aamuna. Israelissa nopea vetäytyminen on herättänyt ristiriitaisia tunteita. Libanonissa kaatuneiden omaiset ovat tyytyväisiä vetäytymisestä, mutta katkeria yli 20 vuotta kestäneen miehityksen vaativista uhreista. Viimeinen Israelin tankki lähti aamulla Libanonista. Portit käytiin laittamassa perässä kiinni. Vain 2 tuntia myöhemmin Hizbollahin lippu liehui jo Israelin rajalla. Sissit ilkkuvat israelilaisille raja-aidan läpi. Israel vahvistaa suojiaan. Libanonista vedetyt joukot on pääosin jätetty rajan tuntumaan kaiken varalta. Ennen tällaiseen olisi vastattu ampumalla. Nyt Israelin täytyy vain sietää. Toistaiseksi rajan yli ei ole vielä heitelty vesimeloneja kovemmilla. Jos tilanne vakiintuu tähän, naapureiden täytyy vain oppia tulemaan toimeen toistensa kanssa. Jerusalemissa nopea vetäytyminen yllätti monet. Tulevaan suhtaudutaan varauksellisesti. I hope the evacuation will bring an end to the fighting, but again, I don't believe it will. I really believe, they honestly believe they can destroy the state of Israel. Etelä-Libanonin miehityksessä on kaatunut 20 vuoden aikana lähes 1000 Israelin sotilasta. Libanonissa olleiden sotilaiden äideillä on nyt kova paikka. I have very mixed feelings today. I'm very happy that they got out of Lebanon, but some of my friends in the Abu Maot organizations are bereaved mothers, and it's very hard. They are never going to get out of Lebanon. Their lives remain there. Vetäytyminen ei välttämättä lopeta Israelin sotaa pohjoisrajan yli. Israel on ilmoittanut, että jos joku iskee Libanonista Israeliin, Israel pitää Syyriaa vastuullisena. Libanonissa on edelleen 30 000 syyrialaissotilasta. Israel kostaa hyökkäyksen vetäytymistä Etelä-Libanonista. Viimeisetkin Israelin sotilaat poistuivat turvallisuusvyöhykkeeltä hieman ennen aamunkoittoa. Israel vakuutti silti jatkamansa kostoiskujaan, mikäli turvallisuusvyöhykkeelle levittäytyneet sissit ampuvat rakettejaan Pohjois-Israeliin. YK pyrkii nopeasti lähettämään Etelä-Libanonin lisää rauhanturvaajia. Kaikkiaan YK-sotilaiden määrä lähes kaksinkertaistuu noin 8000 mieheen. Suomesta lähtee 90 rauhanturvaajaa nykyisten 500 lisäksi.
UNIFIL-joukkojen tehtävänä on varmentaa Israelin vetäytyminen ja auttaa Libanonia palauttamaan maan eteläosa. Etelä-Libanonista 22 vuotta kestänyt miehitysvalta päättyi aamuyöllä, kun viimeiset israelaissotilaat poistuivat alueelta. Libanon julisti Israelin vetäytymisen vuosittain vietettäväksi muistopäiväksi. Tilanne Israelin vetäytymillä alueilla Etelä-Libanonissa on jännittynyt, mutta rauhallinen. Tässä tulevat tämän päivän voittajat. Viimeinenkin israelilaissotilas poistui Etelä-Libanonista viime yönä yli 2 miehitysvuosikymmenen jälkeen. Kuten kaikissa sodissa, voittajalle jää saalista näytettäväksi, niin jäi täälläkin. Israelin ja islamilaisen Hizbollahin sotilaat voivat nyt lähes katsoa toisiaan silmiin. Koskaan ennen he eivät ole olleet näin lähellä toisiaan, paitsi tappaakseen. Ainakaan nyt toistaiseksi he eivät kuitenkaan ammu. Tämä tässä takanani on Israelin raja. Tänään voitaneen sanoa, että rajan molemmilla puolilla ollaan onnellisia. Israelilaissotilaat tuolla takana ovat onnellisia siitä, että ovat vetäytyneet Libanonista, ja Libanonissa ollaan iloisia siitä, että he eivät ole enää täällä. Aseelliset shia-muslimit Israelin porteilla ovat pelottaneet juutalaisvaltion asukkaita. Tuhansia ihmisiä on lähtenyt rajaseudulta Hizbollahin iskujen pelossa. Tällä puolen rajaa sen sijaan hengitetään vapaasti. Päivä on historiallinen entisen miehitysalueen asukkaille. Tämä on Libanonin shia-muslimiväestön sydänalueita ja vierailevia uskonnollisia johtajia kohdellaan kunniavieraina. Mutta miehityksen päättymispäivänä tunnetaan myös vihaa. Israelin liittolaisen Etelä-Libanonin armeijan eli Esselaan sotilaiden hautoja on tuhottu. هودي مسؤولين عن اشتركوا بمجلس صبرا وشتيلة اشتركوا فيها هودي عملاء لإسرائيل. Satoja Esselaan sotilaita on painut Israelin ja satoja antautunut. Esselaata pidetään maanpetturiarmeijana, antautuneiden perheet eivät halua puhua. Lain mukaan tuomio voi vaihdella 1 vuodesta kuolemanrangaistukseen. Hizbollah on sanonut, että antautuneet luovutetaan oikeuden eteen. في لبنان هنالك سلطة هي السلطة الوحيدة المسؤولة عن مقاضاة هؤلاء الناس الذين تعاملوا والذين أساءوا إلى شعبهم وأرضهم هي المسؤولة وهي التي تقرر. Laki ja sen rangaistukset on yksi asia, kansan tuomio toinen. Vielä muutama päivä sitten tämä oli Esselaan bunkkeri, nyt lähinnä turistikohde. Kysymys kuuluu, voivatko miehitysalueen asukkaat antaa anteeksi pettureina pitämilleen ihmisille? Yes, some of them. Some worked for money, some worked for fame, and some worked by force. Those who worked by force should be, we can forgive them. Israelissa joukkojen vetämiseen on suhtauduttu varauksellisesti. Turvallisuusvyöhykkeen jättäminen ei yksin riitä, vaan yhteistyötä vaaditaan niin Israelin ja Libanonin kuin Syyriankin välillä. Israel on jo luvannut kostaa, jos Hizbollah-sissit iskevät Libanonista Israeliin. Näytös maailmalle. Viimeiset sotilaat poistumassa Fatman rajavyöhykkeeltä aamun koitteessa. Ja näytöstä tämäkin. Hizbollahin kannattajat ilkkumassa lähtiöille. Pilkkahuutoja otetaan vielä vastaan, mutta se on tehty selväksi, että Israelin sotilaat ovat valmiita vastaamaan, jos entistä turvallisuusvyöhykettä käytetään heitä vastaan tehtäviin hyökkäyksiin. לצה"ל יש תוכנית מוכנה ברגע הזה ולימים הבאים ולחודשים הבאים שאם יהיה ניסיון לפגוע בביטחון תושבי הצפון ובחיילי צה"ל, אנחנו נפגע בכל גורמי הכוח בלבנון. Tunnelmat koko Israelissa ovat edelleen hämmentyneitä. The evacuation will bring an end to the fighting, but again, I don't believe it will. I really believe, they honestly believe, they can destroy the state of Israel. The feelings are both. I'm also glad to have finished with it, and I'm afraid about the future. Nobody knows what will be the future. Kauan kyteneet tunteet purkautuivat päivällä myös raja-alueella. Epävarmuus israelilaisten tyhjäksi jättämän alueen täyttymisestä on myös kansainvälisen yhteisön murhe. Jo 20 vuotta sitten saadusta tehtävästä eli YK:n mandaatista
on israelilaisten vetäydyttyä hoidettu vasta ensimmäinen osa. Ja toista osaa hoitamaan tarvitaan lisää väkeä. Vaikein osa tässä niin on, että estää taisteluiden uudelleen puhkeaminen. Ja nyt tässä ollaan siinä mielessä hyvällä mallilla, että täällä ei ole minkäänlaista taistelua syntynyt tämän vetäytymisen jälkeen. Ja ennen kuin YK voi lisätä panostustaan alueella, se tarvitsee siihen Libanonin ja epäsuorasti myös